Intensiiviviikoista on selvitty ja nyt ollaan menossa kohti kursseja, kurssi kohti kursseja niin sanotusti. Tänään meillä alkaa pari kurssia, lasten hammashoito sekä reseptioppi ja jotain päivystyksellisiä hammasjuttuja. Ja huomenna sitten taas on klinikkaa. Tässä on hyvä vähän kuvata näitä molempia päiviä, että saisitte kuvan, että millaista tämä opiskelu on. Outfit review. Yeah. Onpa hienot kengät. Mulla alkaa vasta vartti yli. Mä lähdin koska sä lähit. Saanko mä kuvata teidänkin annoksen? On koko päivä ohi. Ehkä päivän mielenkiintoisin luento oli ehdottomasti ehkä se aamuluento. Siinä käytiin vähän noita päivystysjuttuja. Milloin antaa antibioottikuuria ja milloin ei. Ja mitä tehdä, kun on vähän aikaa päivystyskäynnille. Millaisia erilaisia diagnooseja saattaa keksiä tai tehdä. Seuraavaksi mä menen tonne Helmin kämppään. Helmi ei ole siellä. Helmi on varmaan jossain opetuksessa. Ja haen sieltä tarvikkeet gymille. Mietin mun treenivaatteet sinne. Joo, täällä vähän niinku sataa vettä ja paistaa aurinko samaan aikaan. Perinteinen syksy. Kukas se siinä on? Onpas hänellä jännä asento. Okei, selvä. Helmi osti mulle välipalaa. Namskista. Helmi olikin täällä kämpässä. Ihana yllätys. Loppuuko teillä aikaisemmin? Mä opin tänään, että varjoainekuvantamisen ne varjoaineet on lääkettä. Ne myös luokitellaan lääkkeeksi, koska kaikki diagnostinen on aika hurjaa. Tiesitkö sä, että hammaslääkäri saa määrätä 10 kappaletta huumausaineita, 10 tablettia kerrallaan? Ei, kunhan se on H-merkinnällä, eli vaikka kodeiinia. Keskushermostolääkkeitä sai ainoastaan pienimmän pakkauskoon. Taidanpa treenata vähän olkapäätä ja ehkä ojentajaa. Se on hyvä vähän käydä treenaamassa, etenkin kun on tällainen semisedanttiivinen päivä. Istuu vaan luentosaleissa. Kelatkaa, että joissakin valtioissa hammaslääkärin tutkinto on sellainen, että istutaan vain luentosaleissa. Ja sitten kun päästään työelämään, niin käytännössä tehdään ensimmäiset kontaktit potilaiden kanssa. Että se on ihan hyvä, että Suomessa se on tämmöinen hands-on koulutus. Toki tulee vähän enemmän näitä läsnäolopakkoja. Aika vaikea tehdä tämä tutkinto etänä. Et jos vertaa joihinkin muihin pääaineisiin, esimerkiksi kauppis, niin jotkuthan tekee kauppiksen kokonaan etänä. Et niillä on opiskelupaikka jossain Kuopiossa tai Vaasassa ja sitten ne asuu täällä Helsingissä. Meitä on monenlaisia. Joo, näkyy. Treeni suoritettu. Nyt on kyllä niin laiskalla, että ei ainakaan heti jaksa opiskella ollenkaan ja saa nähdä, että onko motivaatiota ylipäätänsä opiskella. Enkä edes tiedä, mitä mä opiskelisin. Vähän ehkä noita reseptiopin juttuja, mutta siihen on tentti onko se ensi viikolla? Vai 2 viikon päästä. Ei jäädä yksityiskohtiin. Nyt mä teen ruokaa ja mä oon tosi laiska. Mä en edes pilko sipuleita tähän mun ruokaan. Mä oon niin laiska nyt. Mä ajattelin laittaa porkkanoita siihen sentään, mutta nämä mun porkkanat näyttää siltä, että nämä olisi suoraan jostain dissektiosalista. Niin nämä saattaa nyt mennä valitettavasti roskikseen. Eli tänään ei meikäläisen keittiössä syödä yhtään vihannesta. Siellä pata kypsyy. Oho, joo, tän näköistä. Vähän on semmoista lihapää podarisettiä nyt tässä kattilassa, mitä saattaisi joku ortopedi esimerkiksi syödä. Tämän näköistä pöperöä siitä nyt tuli. Eiköhän näillä nälkä lähde. Sitten suihkuu ja syömään. Okei, mun oli pakko pikkasen opiskella. Se mitä mä tein on oikeasti aika fiksua ja teidän kannattaa myös tehdä näin. Mä näytän tän. Lukuohjeet tähän tenttiin, niin mä copy-pastasin tän kokonaan. Laitoin sen tekoälylle ja sanoin, että teet tämmösiä flashcard-tyyppisiä, mitä toi tarkoittaa toi AD extempore reseptissä, niin se on että tää on tärkeä. Ei saa laittaa esimerkiksi 100 ml lisää, vaan että täydennät tuohon asti. Tärkeä potilasturvallisuusseikka. Tosi tärkeä. Mut joo, en mä noit paljon jaksanut tehdä. Ei ole vielä tullut sitä painetta lukea tenttiin, koska on tässä vielä päiviä aikaa niin sanotusti opiskella. Taidan pestä hampaat ja mennä nukkumaan. Ja katsellaan sitten huomenna uudestaan. Hyvää huomenta kaikille. Nyt on aamupuuro syöty, sänky pedattu. Seuraavaksi mennään kohti klinikkaa. Tänään on luvassa antiinfektiivistä hoitoa sekä oikomishoitoa, joten let's go! Dimalla on tulossa paikkaus. Hieno toimenpide. Hello. Moi. Moi. Haluatko sä esitellä, mitä sulla tässä on? Joo, tänään on mielenkiintoinen päivä. Päästään tekemään vaikka mitään. Eli tänään on paikkaus. Paikataan hammas
numero 1, nelospinta, eli se pinta, joka on lähellä niin kuin toista hammasta. Joo. Eli meillä on tässä happo. Happo, okei. Sitten on pidike, pututusruiskoa varten. Joo. Missä poranterät on? Poranterä, tässä on tällainen näyttää pieni olevan. setti. Tässä on instrumentit, joita me käytetään paikauksessa. Joo. Tässä on instrumentit, joita käytetään tutkimuksessa. Mitä albolla tänään? Mulla on anti-infektiivistä. Joo. Ja oikomista. Niin oikkia myös. Jep. Kiitoksia tästä. Kiitos. Uunimakkaraa. Mä syön aina niin likasta uunimakkaraa, kun sä kuvaat. Mulla oli viimekin kerralla ihan Aina uunimakkaraa. kaikki vaan heitetty. Aamupäivän anti-infidon. Mutta nyt on luvassa oikkia. Palataan asiaan. Oikki oli kokemus, koska pääsin tekemään pitkästä aikaa kiinteiden kojeiden kanssa. Pitkällä ajalla mä tarkoitan sitä, että viimeksi tein niitä silloin joskus taitopajassa. Oli vähän hakusessa kaikki noi likatuuravangat ja pihdit sun muut. Kiitos paljon, että katsoit videon. Toivottavasti tää oli mielenkiintoista. Ja jos tykkäsit, niin tilaa vaikka kanava ja jätä tykkäys ja kommentoi. Kaikkea, mikä boostaa tätä videota algoritmille. Se on positiivista ja tervetullutta. Se on ensi kertaa. Moro!